Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden Skywars-videon pariin. Tervetuloa tosiaan ja toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos yhtään tykkäätte, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava ja kertokaa kaverille, jos he ei ole vielä tilannut. Ja nyt koitetaan vähän kevyesti ehkä editoidakin tätä videota. Ja me nähdään matsien parissa. No niin, ja sit ollaan ensimmäisen matsin parissa ja pelataan Insane Mode tai eka peli. Katsotaan, vedetäänkö seuraava peli vaikka Normal Mode, ja jos vedetään, niin miten se menee, koska mä en oo pitkä aikaa pelannut Normal Modessa. Nyt vedetään uudella modilla, 5Zig, ja lauantaina striimailin, ja tuli aika kovin noita tilaajia. Joo. Ja me päästiin siinä striimin aikana sitten niinku 1180 johonkin tilaan. Ja mä en muista nyt ihan tarkkaan lukumäärää tietenkään. Kuka hullu semmosia muistaa? Joo. Niin 2 tuntia ehkä sen jälkeen nytte. Niin 1108. Jaa. YouTube ei oikeesti halua, että mä pääsen pois siitä. Tuonnesta sadasta. Joka kerta kun mä pääsen yli sen, edes niinku jonkin verran, se pamottaa mut heti takaisin sinne. Mä en tiedä mikä se on. Ja siis me aloitettiin 1110, että jos siitä lähdetään. Niin aika jännä. Ja tosiaan 5Zig-modi tällä kertaa käytössä. Toivottavasti vähän tykkäätte pientä uudistusta ja muokattiin vähän sitä, miltä tää peli näyttää, niin ei oo ihan perus muuten vanilla, mut Optifinella, niin nyt tulis tämmönen lisäys. Mä en oo Pearlia kummemmin käyttänyt. Vedetäs tonne Pearlia. Koitaks sä jotain trappia vetää, poika? Itse mä oon sokea. Mut ois saatu sieltä paremmin bovi, mut ihan sama. Ei mitään paremmin bovi, mitä. Ei mitä. Yes, GG. Seuraavan matsin pariin mennään nyt. Ihmiset on nyt vedellyt tässä pari peliä sen verran outoja hittejä, että mä en ole nyt saanut mitään uppoaskelpoista materiaalia. Mutta toivottavasti tää peli menee edes vähän paremmin. Nyt vaan mennään. Ai niin, mulla oli tuo bukkettikin. Jaa. Se menee sinne sit kökkimään. Loppupeli ajaksi. Haha. Jässäs. Tää peli menee vähän paremmin. Mä en tiedä, mitä tossa oikein tapahtuu. Mut niinku, miten ihmiset vetää tommosia hittejä? Ne vaan niinku crit hittaa mua ja sit mä oon silleen, mitä mä, miten... Ja sit mä periaatteessa vaan luovutan, koska mä en millään niinku voi osu niihin. Keke. Kiitti kamoistas. Voi. Ottaa us. Mä en saa parkkuura, sori. Joo, GG. Se oli semmonen peli. Mennään vielä viimeiseen matsiin. Mä sain just äsken hyvän matsin kuvattua. Ja sitten OBS on silleen, no mä kuvaan paikallaan olevaa ruutua koko tän matsin ajan, ole hyvä etsi. Sitten mä oon silleen, jaha. No en ois halunnutkaan kuvata videota siitä, koska se meni tosi hyvin. Mutta semmoista kysymystä olisi, että mitä olette mieltä tästä modista? Elikkä niinku, menneekö? Siedättekö? Haluatteko, että pitän? Haluatteko ottaa tämän pois? Mitä olette mieltä? Käydäs hakkaa täältä meillä paremmat housut, yes. Refraction striimaa tällä hetkellä, mä haluaisin mennä katsoa sen striimiini. Mä en kauan enää pelaa.
ottais tuosta jollain. Koitti vissiin pudottaa, mutta jotain. Aki jekku jätkä. Batman. Noin. Ja sit mennään vielä viimeiseen matsin pariin tästä. Joo. Mulla ei oikein mitään keskusteltava aiheita tälle matsille, joten ehkä mä tryhardaan tän. Ei, mutta tuota, sen verta vaan, että mun piti itseasiassa jotain kysyä, mä unohin just itseasiassa samalla sekunnilla. Mutta tuota, joka tapauksessa kiitos kun katsoitte tämän videon tähän asti ainakin. Toivottavasti tykkäsitte, jos yhtään tykkäsit, etkää tykkäystä ja tilatkaa kanavaa, et oo niin vielä tehnyt. Okei, okay, lol. Ah, sillä oli Letheri, mä luulin, että se oli Arne. Joo. Mutta tuota, jos teillä on jotain parannusehdotuksia videoille, niin heittäkää toki. Ja nyt mä muistan mun asian. Mä ajattelin, että mä testaan, että jos mä saisin voice meterillä vähän paranneltua tätä mun mikkiä. Koska se tehittää semmoista pientä settiä koko ajan, niin se on vähän ärsyttävää. Mutta tuota, se ainakin joulun jälkeen tulee toivottavasti olemaan parempi, jos mä saan sen uuden mikrofoni. Mä en ole varma, kyllä mä joulunkuva ainakin koitan saada. Mut ei välttämättä se Blue Yeti, se on sen verta. Niinku, kyllä jotkut tietää. Sitten ei. Elikkä jos teillä on ymmärinen Blue Yeti jossain nurkassa, niin tulkaa ja lahjoittakaa mulle se. Se meni hyvin. Joo. Se oli semmonen matsi. Mitä se teki? Ah! Mä luulen, että se oli viimeinen tyyppi. No ei vissiin se. Clean up heti perään. Joo. No se oli semmonen peli tällä kertaa. Ja se oli semmonen video. Jos tykkäsitte tämän päivän videon editoinnista tai mistä muustakaan modista vastaavasta, heittäkää tykkäys. Kertokaa, mistä te tykkäsitte tällä videolla. Ja mä toivon, että teiltä saa jotain parannusehdotuksia, mutta tuota, jos mulle ei ole nyt oikeastaan ollut muuta, teilläkään tuskin on, kun mä en teitä kuule, niin tuota, hyviä päivää jatkoa teille. Hymyilkää paljon ja syökää paljon piparia. Ja tuota, se olisi seuraava videosti. Ciao!